Moikka! Mä ajattelin, että seksi on yksi sellainen aihe, mistä mä en varmaan ikinä tule puhumaan mun kanavalla, mutta nyt mun on pakko puhua siitä osana tätä kokonaisuutta ja aihetta, mikä mulla tässä videolla on, koska tää aiheena tuntuu musta niin tärkeältä. Mä oon nyt tosi paljon lukenut viime aikoina uutisia, artikkeleita, keskusteluita siitä, miten nuoret naiset on tosi itsetuhoisia. Ja nimenomaan ikäryhmässä 16-25-vuotiaat. Ja koska 96% mun tilaajista on naisia ja nimenomaan nuoria naisia, niin mä koin, että mulla on tosi tärkeää puhua tästä aiheesta tänään. Mä uskon, että ulkopuoliset paineet, sosiaalisen median paineet ja ylipäätään ulkopuolelta tulevat oletukset aiheuttaa nuorille naisille paljon itsetunto-ongelmia. Ja mä oon itsekin ollut siellä. Mä oon ollut 18-22-vuotiaana tosi huono itsetuntoinen ja mulla on ollut paha olla. Esimerkiksi mun omassa vartalossa. Mä en oo tykännyt siitä, miltä mä oon näyttänyt. Mä oon ollut epävarma. Musta on tuntunut, että kukaan ei pidä mua viehättävänä. Ja mä oon kattonut muita ihmisiä sosiaalisessa mediassa ja ajatellut, että ne on paljon kauniimpia, paljon paremmassa kunnossa, niiden kroppa on paljon paremman näköinen. Ja se on nakertanut mun itsetuntoa tosi paljon. Mulla on ollut tosi paha olla. Ja mä voin hyvin kuvitella, että miten monella se menee siihen, että ne ei enää arvosta omaa kehoaan. Tulee semmonen olo, että haluaisi näyttää hyvältä muiden silmissä, niiden silmissä, ketkä viehättää itseä. Kaikki tommonen on tosi turhaa, koska ennen kaikkea meidän jokaisen pitäisi miellyttää meitä itteemme. Ja meidän pitäisi olla tyytyväisiä itseemme ja meidän oman ulkonäköä meidän itteemme takia, eikä kenenkään ulkopuolisen mielipiteen takia. Ja seksi liittyy tähän olennaisesti senkin takia, koska tosi monet naiset ajattelee, varsinkin nuorena, että seksikumppaneiden määrä jotenkin määrittelisi itseään myös, ja mikä ei pidä todellakaan paikkaansa. Sillä ei ole mitään väliä, onko ollut yhden ihmisen kanssa vai sadan ihmisen kanssa vai ei kenenkään kanssa. Sillä ei oikeasti ole mitään väliä. Ei ole noloa, jos on vaan yksi seksikumppani koko elämänsä aikana. Ei ole noloa, jos on 1000 seksikumppania koko elämänsä aikana, vaikka olisi nainen. Se on tosi vanhanaikainen oletusarvo, että seksikumppanien määrä jotenkin määrittelisi sun arvon. Ja jos joku yrittää jotenkin sua siitä dissata tai puhua sulle sitä ilkeästi, niin se ei ole mitenkään sun häpeä, vaan sen toisen ihmisen häpeä. Sussa ei ole mitään väärää sen perusteella, kuinka monen ihmisen kanssa sä oot ollut. Ja mun mielestä tämä on tosi tärkeä painottaa, tästä on tosi tärkeää puhua, koska edelleen mä kuulen sitä vanhanaikaista arvostelua siitä, että kuinka monen kanssa nainen voi olla, tai onko se jotenkin, tekeekö se jotenkin sen ihmisarvon huonommaksi, jos on ollut useamman ihmisen kanssa, kuin vaikka kumppani. Ei tee. Mä voin ihan faktana sanoa, että vaikka olisi kuinka monta seksikumppania, niin se ei alenna naisen arvoa millään tavalla, ihan niin kuin se ei alenna kenenkään muunkaan arvoa. Se ei myöskään ole oloa, jos se ei ole ollut kenenkään kanssa. Varsinkin teiniässä jossain vaiheessa monessa porukassa saattaa tulla semmoinen paine, että okei, kaikki muut on ollut jonkunkaan ja mä en ollut kenenkäänkaan. Mutta ei se haittaa, sillä ei ole mitään väliä, koska seksiä kerkee harrastaa koko elämänsä ajan. Joten ei ole mikään kiire siihen ja jokaisen pitäisi miettiä se, että mitä oikeasti itse haluaa, eikä se mitä esimerkiksi kaveriporukka haluaa tai miten kaverit painostaa tai mitä kaverit sanoo, se on ihan sama. Koska seksi on semmoinen asia, että sen pitäisi olla kivaa ja oikeasti mukavaa. Se on hyvä asia. Ja mä uskon, että ulkopuolisten paineiden takia seksistä voi tulla monelle naiselle, monelle nuorelle naiselle varsinkin, oikeastaan tosi ruma ja inhottava asia. Ja senkin takia siinä pitäisi mennä omassa tahdissa, omalla aikataululla ja kuunnella sitä, että mitä itse toivoo ja mitä haluaa. Unohtaa kaikki ulkopuoliset paineet siihen liittyen, mitä siihen tulee. Jotkut ei halua seksiä ikinä. Jotkut haluaa seksiä kaikkien kanssa. Ja kumpikin on ihan fine. Ihmisten seksuaalisuudet on erilaisia ja ihmiset kokee oman seksuaalisuutensakin eri tavalla. Se on jokaisen henkilökohtainen asia. Ja mitä tulee siihen ulkonäköön, niin jos sä mietit sitä, että okei, mulla on liian iso maha tai mun reisissä on selluliittiä tai mun jotain muuta tällaista on liian painava tai liian laiha ja sen takia kukaan ei voi viehättyä musta, niin se ei pidä paikkaansa. Koska jos sä oot sinut itses kanssa ja sulla on hyvä olla, niin sä näytät viehättävältä myös ulospäin, olit sä minkä tahansa näköinen. Mutta se, että mitä se vaatii, että sä oot sinut itses kanssa, on asia erikseen. Mutta silloinkin se lähtökohta pitäisi lähteä niistä omista haluista ja omista toiveista, että tavallaan mikä on se oma kauneusihanne ja lähti pyrkii siihen omaan kauneusihanteeseensa, eikä esimerkiksi poikaystävän tai tyttöystävän kauneusihanteeseen tai kaveriporukan luomaan kauneusihanteeseen tai siihen, mitä sä näet koko ajan somessa. Ja se pointti on nimenomaan siinä, että tekee asiat
sillä tavalla, miten itsestä tuntuu, on rehellinen itselleen ensinnäkin, että tietää, että tämä oikeasti johtuu mun omista haluista, eikä siitä ulkopuolelta tulevasta paineesta. Yksi asia, mikä määrittelee tosi paljon naiseutta edelleenkin, on ihokarvat. Hiukset, karvat sun kropassa ja näin poispäin. No mä esimerkiksi tykkään pitkistä hiuksista. En sen takia, että siitä tulisi mitään painetta ulkopuolelta, vaan sen takia, että mä oikeasti tykkään mun ulkonäöstä enemmän kuin mulla on pitkät hiukset. Joku voi olla eri mieltä ja se on ihan fine. Se ei haittaa mua. Mut mä tykkään. Ja se on kaikkein tärkeintä. Mutta mä en esimerkiksi ole monen kuukauteen shiivannut mun jalkoja. Koska mä en jaksa. Teidän pitää tehdä teidän oman fiiliksen mukaan. Jos te haluatte miellyttää teidän kumppania jollain asialla teidän ulkonäössä, se on ihan fine. Mä en puhu siitä. Koska te teette sen silloin todennäköisesti teidän omasta tahdosta, teidän puhtaasta omasta tahdosta ja siitä, että te haluatte ja teistäkin se on kivaa ja sitten tulee semmoinen kiva fiilis ja hyvä fiilis. Vaan mä puhun sellaisista, että kun tulee semmoinen, että no pitääköhän mun tehdä näin, koska mä menen vaikka ulos. Tai pitääköhän mun tehdä näin, koska mä menen treffeille tämän miehen kanssa tai naisen kanssa. Jos se nyt etenee johonkin, niin ajatteleekohan se, että mä oon ällöttävä, kun mulla on vaikka karvaset jalat. Niin tavallaan tollasia paineita. Mä en usko, että siinä hetkessä, kun tilanne on edennyt siihen, niin kukaan välittää yhtään mistään karvaisista jaloista. Ja mä käytän tätä nyt vaan esimerkkinä, mutta mä toivon, että tajutte mun pointin. Koska ne kaikki loppujen lopuksi ne ongelmat ja ulkonäköpaineet on meidän oman pään sisällä. Ja me itse luodaan ne. Ja kun me katsotaan ulos tonne maailmaan, me katsotaan muita ihmisiä ja sosiaalista mediaa, me ajatellaan, että noi on kaikki niin paljon paremman näköisiä kuin minä. Vaikka se ei ole totta. Se ei millään tavalla ole totta. Mulla on ollut hirveästi ulkonäköpaineita, koska mä oon 182 senttiä pitkä. Mä oon ihan sairaan pitkä, mä oon pidempi kuin keskiverto mies. Ja kyllä se on luonut mulle tosi paljon paineita ja kyllä mä oon ajatellut, että onko mä jotenkin epänaisellinen sen takia. Mutta en oo. Vaikka mä oon tosi pitkä, niin se ei tarkoita silti sitä. Ja loppujen lopuksi, vaikka oisinkin, niin mitä väliä? Oikeesti, mitä väliä? Pääasia, että mulla on hyvä fiilis mun kropassa ja mä itse tykkään mun ulkonäöstä. Toinen asia on sitten kauneusoperaatiot. Mulla ei ole mitään sitä vastaan, että ihmiset tekee itselleen erilaisia kauneusoperaatioita. Mutta se on mun mielestä surullista, jos ihmiset tekee niitä sen takia, että ne toivois tulevansa hyväksytyksi ulkopuolisten toimesta. Esimerkiksi jos joku ajattelee, että se rinnat on liian pienet ja kukaan ei voisi tykätä musta sen takia, että mulla on liian pienet rinnat ja sen takia tekee suurennuksen niihin. Tai ajattelee, että nenä on liian iso. Jotenkin se on eri asia, että mikä se oma kauneus ihanne on. Et jos sä teet sen täysin oman itses vuoksi, niin mun mielestä se on, siihen ei ole mitään sanottavaa. Se on täysin henkilökohtainen asia. Mutta silloin, jos se paine tulee ulkopuolelta ja tekee muutoksia vartaloonsa sen takia, että toivoisi hyväksyntää muilta, niin se on surullista. Ja tosi moni ei myönnä sitä, ei varmasti edes itselleen. Ja sen takia tällaiset kaikki isot asiat olisi hirveän tärkeitä käydä tosi syvällisesti läpi itsensä kanssa, että mikä se motivaatio on isommille muutoksille. Ja lähteekö se motivaatio puhtaasti sieltä omasta itsestä vai tuleeko se ulkopuolelta. Mä luulen, että nuorten naisten itsetuhoisuus voisi vähentyä ja itsetunto parantua, jos jokainen ymmärtäisi sen, että miten ihania ja arvokkaita ja miten niin kuin täydellisiä jokainen on yksilönään. Et kenenkään ei tarvitse olla kopio jostain toisesta ja meidän ei ole tarkoitus olla vaan massana samannäköisiä naisia, vaan jokainen on omana ittenään ja omalla persoonallisella tavallaan kaunis ja täydellinen. Se, että onko minkä painoinen, minkä muotoinen, minkä näköinen, miten paljon on hiuksia tai ihokarvoja, niin loppujen lopuksi sillä ei ole niin paljon väliä, mitä me kuvitellaan. Ja jos sillä on jollekin väliä, niin silloin se ihminen ei ole sen arvoinen. Ihan oikeesti. Silloin se ihminen voi kävellä ohi. Se voi jatkaa omaa elämäänsä just niiden arvojensa kanssa sinne suuntaan, minne se on menossa. Sellaisten ihmisten ei kannata antaa latistaa sun itsetuntoa tai hyvää fiilistystä itsestäsi. Mä toivon, että antoi ehkä vähän ajattelemisen aihetta. Ja mä toivon, että te osaisitte rakastaa itteenne sellaisena kuin te ootte. Se kuulostaa hirveän kliseiseltä, mutta se on oikeesti yksi iso avain onnellisuuteen. Ja teidän ei tarvii käydä läpi jotain diettiä tai kuntaprojektia tai kauneusleikkauksia tai muuta ennen kuin se onnistuu. Se voi onnistua huomenna, se voi onnistua tänään, se voi onnistua heti. Se on vaan teidän mielessä. Teidän pitää jotenkin selvittää ne mielen kiemurat siitä, että miksi te ette tykkää itsestänne ja alkaa sitten sen jälkeen tykätä itsestänne. Koska mikään kuntokuuri, mikään kauneusleikkaus ja muu ei poista sitä fiilistä,
jos te ette käy sitä työtä teidän mielen kanssa ensin. Ja mä toivon, että kukaan ei harrasta seksiä sen takia, että tulee painetta siihen ulkopuolelta, tai ole harrastamatta sen takia, että häpeäisi jotenkin itseään sen takia. Kommentoi alas, jatketaan keskustelua siellä, ja nosta peukku ylös, jos tuntuu, että mä puhuin aiheesta. Ja muista tilaa mun kanava. Me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!